Good afternoon and welcome to this workshop on the maleness of Jesus. Hyvää iltapäivää kaikille ja olette sydämellisesti tervetulleita tähän aihepiirin pariin, missä käsitellään sitä, onko tärkeää se, että Jeesus oli mies. We're going to do something slightly different to begin with. Me tehdään tässä alussa jotakin vähän erilaista. And this will involve you doing some work. Ja nyt pääsette sitten heti alkuun mukaan työskentelyyn. So if you thought that this was the time for an afternoon sleep, Eli jos ajattelitte, että tämä on nyt semmoinen hyvä pieni iltapäiväunien hetki, you should have gone to Spain and not come to Finland. tästä nyt lähtee Espanjaan eikä tulla tänne Suomeen. On the table and the bench over there, Tuolla pöydällä ja tuolla penkillä. I have put some pictures of Jesus. Mä olen laittanut sinne joitakin kuvia Jeesuksesta. They are from a resource we have in the UK. Ne on sieltä UK:sta, Englannista tuotu ja meillä on siellä semmoinen varasto tällaisia kuvia, called The Christ We Share. jonka nimi on Kristus, jonka me jaamme. And I use this often in teaching. Ja mä usein käytän tätä, kun mä opetan. Both with the students in the college where I work. Oppilaiden kanssa siellä oppilaitoksessa, missä olen töissä. And with local churches. Ja myöskin paikallisseurakuntien kanssa. This is what I'd like you to do. Eli haluaisin nyt, että teette seuraavalla lailla. I would like you to have a look at the pictures. Menkää ja katsokaa noita kuvia. And find one that you particularly like. Ja ottakaa sieltä yksi, josta aivan erityisesti pidätte. Or if you can't do that, Tai jos ette pysty tekemään sitä, päättämään siis. you could find one that you really do not like. Sitten voit myöskin ottaa jonkun, mistä et ollenkaan pidä. And then talk to someone else about what you like or don't like about the picture. Ja sitten keskustele jonkun toisen kanssa, että miksi otit sen kuvan, mistä pidät siinä tai mistä et pidä. It would be very helpful Olisi todella iso apu. if you did not take the pictures away. I just translated, you're taking away. Ihan olisi hyvä, jos et ota niitä kuvia pois sieltä. So that we can get them all back at the end. Että saadaan, että et siis vie niitä mennessäsi, vaan saadaan takaisin ne tässä lopussa. So you will need to gather around the table and the bench. Eli teidän pitää nyt sitten kokoontua tänne pöydän ja penkin lähelle. Patty is ready to start. Patty on valmiina heti aloittamaan. We are slightly a large group to do this. Meitä on aika iso ryhmä tässä, jotta voimme tämän tehdä. But we can be kind to each other. Mutta me voidaan olla ystävällisiä toinen toistamme kohtaan. And I think I will give you about 7 or 8 minutes Ja mä annan teille semmoisen 7-8 minuuttia. to look at the pictures and talk to someone. Eli voitte katsella kuvia ja jutella jonkun kanssa. Now you may go. But I think we have enough time to think about one or two of them. Mutta meillä on varmaan aikaa katsoa yhtä tai kahta kuvaa tässä. So I wonder whether anybody would like to say which picture they liked. Haluaisiko joku sanoa, että mistä kuvasta ihan erityisesti tykkäsi? I volunteer. I always volunteer. I like number 28. Yes, they've all got numbers on them. Eli hän tykkäsi kuvasta 28. I will just try to find number 28 on my list. Yes. It's like Snow White. So, yes, could you tell us why? Okay. Kertoo meille, miksi juuri tuo kuva. Okay. Well,
Hi. I really like this picture for two reasons. One is that I had pictures like this in my childhood, so it makes me feel quite safe. But also from a slightly nastier point of view, apart from my husband, a lot of the men in my past have been quite cruel and abusive to me. So when I see Jesus like this, it emphasizes the fact that he's kind. I don't have to be afraid. Even the animals are quite okay around him. That's the reason why. Eli varmaankin pari pääsyytä, miksi juuri tästä kuvasta tykkäsi. Eli tästä tulee mieleen lapsuus ja se turvallisuus, ne kuvat mitä siihen liittyy. Ja sitten toiseksikin tämä kuva puhuu mulle niinku turvallisesta mieshahmosta Jeesuksesta. Et monet miehet mun elämässä on ollut todella niinku hyväksikäyttäviä ja tämä on sitten erilaista, minkälainen mies Jeesus on. This is interesting because most of my English students don't like this picture. Tämä on mielenkiintoista, koska monet mun englannin opiskelijani eivät tykkää tästä kuvasta. They say this is the kind of picture we used to put in Bibles for children. Tämä on sen kaltainen kuva, mitä laitettaisiin lasten raamattuun. And they don't like it because they say we have grown out of that. Ne sanoo, että me ollaan jo kasvettu ulos kaikesta tästä. What this shows Se mitä tämä osoittaa, is that different people react to the same picture in different ways. eli erilaiset ihmiset reagoivat samaan kuvaan eri tavoin. Would anybody else like to say, Patty? I'd like to, I don't have the number, but there's one of a black Jesus. There's several black Jesuses, and the one on the, Okei, eli hän not tykkää, not that one so much because he looks too American. The one, it's no. hän tykkää kuvasta, missä on tumma-ihoinen Jeesus, mutta se ei saa olla amerikkalaisen näköinen. 32. Yeah. And the reason is because I work in Africa, and in East Africa, several different countries, and no matter what country I'm in, when it gets time to question and answer time, once they know they're safe with me, they say, now was Jesus white or was he black? And they'll say, was Adam and Eve, were they white or were they black? And so it's that's a really tender picture that even though Jesus was Palestinian, he certainly wasn't the one, the blue-eyed guy. So, Eli syy miksi hän tykkää tästä kuvasta on se, että hän tekee työtä Afrikassa. Ja siellä sitten kun on voittanut ihmisten luottamuksen ja he kokee olonsa turvalliseksi hänen kanssaan, he kysyvät niitä vaikeimpia kysymyksiä, niin siellä voi tulla esille kysymys, että oliko Jeesus tummaihoinen vai oliko hän vaaleaihoinen? Onko kyse valkoisesta ylivallasta? Niin, onko kysymys sitten valkoisesta ylivallasta? White supremacy. When I use these pictures with groups, we often have a very long discussion about them. Kun käytän näitä kuvia ryhmien kanssa, niin usein meillä on aika pitkä keskustelu niistä. But I'm going to move us on now. Mutta nyt me jatketaan tästä eteenpäin. Except to say that you can buy this on the internet. Paitsi haluan sanoa sen, että voitte ostaa tämän materiaalin internetistä. It is only in English, I think. Mä luulen, että se on vain englannin kielellä. But you will get the pictures, Mutta saatte nuo kuvat a booklet that tells you about them, ja sitten kirjasen, mikä kertoo niistä kuvista. and a disc that has them on to put them on a laptop. Ja sitten myöskin semmonen disketti, missä on ne kuvat ja voi laittaa ne sitten koneelle. So we begin with a question which Dietrich Bonhoeffer asked. Aloitetaan tällaisella kysymyksellä, minkä Dietrich Bonhoeffer on kysynyt. Who is Jesus Christ for us today? Kuka Jeesus Kristus on meille tänä päivänä? Part of the question must be about the gender of Jesus. Osa tästä kysymyksestä liittyy Jeesuksen sukupuoleen. How important is it that Jesus was male and not female? Kuinka tärkeä asia se oli, että Jeesus oli mies eikä nainen? We are used to the idea that the Bible contains male and female imagery for God.
Me ollaan totuttu siihen ajatukseen, että Raamatussa on sekä mieheen että naiseen liittyviä kuvia, mitä yhdistetään Jumalaan. Even though the female imagery has not been used very much in the history of the Christian Church. Vaikkakin niitä kohtia, missä on tämä naispuoleinen kuva Jumalasta, niitä ei ole paljon käytetty kirkon historiassa. But it is there in the Bible. Mutta ne on siellä Raamatussa. And it has been used sometimes in theological writing and in prayer and worship. Mutta niitä on käytetty kuitenkin aina välillä niin kuin teologisissa kirjoituksissa ja ylistyksessä ja rukouksessa. Here are some of the biblical texts that you may know. Tässä on nyt joitakin tällaisia Raamatun kohtia, mitä saatatte tuntea. Psalm 36. How precious is your loving mercy, O God. All mortal flesh shall take refuge under the shadow of your wings. Tämä on suomalaisessa Raamatussa psalmi 36 ja 8, eli vähän eri jae. Ja siinä sanotaan suomen kielellä, että ihmeellinen on sinun armosi Jumala, sinun siipiesi suojaan rientävät ihmislapset. Here the author likens God to a mother bird sheltering her young. Tässä nyt sitten kirjoittaja vertaa Jumalaa tämmöiseen kanaemoon, joka suojelee niitä poikasia. Psalm 22. It is you that took me out of the womb and laid me safe upon my mother's breast. Ja jälleen suomalaisessa käännöksessä jae heittää, eli psalmi 22 ja 10. Herra, sinä minut päästit äitini kohdusta ja annoit minulle turvan äitini rinnoilla. Here the author likens God to a nursing mother or midwife. Tässä kirjoittaja vertaa Jumalaan imettävään äitiin tai kätilöön. In the next text, this image is combined with God as rock, an image which is neither male nor female. Ja sitten seuraavassa kohdassa taas Jumalaa verrataan niin kuin kallioon, mikä on sellainen kuva, mikä ei ole niin kuin miespuoleinen tai naispuoleinen. So Deuteronomy 32, the rock that bore you, the God who gave you birth. 5 Mooses 32 ja 18. Te unohditte kallion, joka antoi teille elämän. And in Isaiah we have a mixture of male and female images. Jesajan kirjassa sitten meillä on taas sekaisin sekä miespuolisia että naispuolisia kuvia. Isaiah 42, or for my American friends, Isaiah 42, because I do speak other languages. The Lord goes forth like a mighty man, like a man of war he stirs up his fury. He cries out, he shouts aloud, he shows himself mighty against his foes. For a long time I've held my peace, I have kept still and restrained myself. Now I will cry out like a woman in travail, I will gasp and pant. Eli Jesaja 42:13. Herra lähtee liikkeelle soturin tavoin, kun taistelija hän kiihdyttää vimmaansa, huutaa ja karjuu sotahuutoaan ja uhkaa vihollisiaan. Kauan minä olen ollut vaiti, olen pysytellyt hiljaa, hillinyt itseni. Nyt minä huudan kuin synnyttäjä, puuskutan, kuohotan ankarasti. Jesus himself picks up the image of the maternal bird in Matthew 23. Jeesus itse ottaa esille kuvan niin kuin emolinnusta siellä Matteuksessa, Matteus 23. When he says, Jerusalem, Jerusalem, the city that kills the prophets and stones those who are sent to it, how often have I desired to gather your children together as a hen gathers her brood under her wings, and you were not willing. Jerusalem, Jerusalem, sinä tapat profeetat ja kivität ne, jotka on lähetetty sinun luoksesi. Miten monesti olenkaan tahtonut koota lapsesi, niin kuin kanaemo kokoaa poikaset siipiensä suojaan, mutta te ette ole tahtoneet tulla. This is a text that we will return to later on. Tämä on sellainen teksti, että me tullaan myöhemmin palaamaan tähän. So we are
used to the idea that the Bible has some female images for God. Eli me ollaan totuttu siihen ajatukseen, että Raamatussa on myöskin joitakin naispuoleisia kuvia, mitä liittyy Jumalaan. And we are probably used to thinking that the Holy Spirit is beyond gender. Ja ehkäpä ollaan totuttu siihen ajatukseen, että Pyhä Henki on niin kuin sukupuoleton. But Jesus was definitely male. Mutta Jeesus oli varmastikin mies. We cannot get away from this, but is it important? Me emme voi päästä eroon tästä tosiasiasta, mutta onko se tärkeä? In the 1970s, the Roman Catholic Church issued a Vatican Declaration on women's ordination. 1970-luvulla roomalaiskatoliset julkaisi Vatikaanin julistuksen, mikä liittyi naisten pappisvihkimykseen. This was really a declaration against women's ordination. Tämä oikeastaan oli julistus naisten papiksi vihkimistä vastaan. The point that they make is that the priest stands in the place of Christ. Ja se näkökulma, minkä he tässä tekevät, on se, että pappi seisoo siellä niin kuin Kristuksen paikalla. This idea is found in Thomas Aquinas. Eli tämä idea löydetään Thomas Aquinasilta. Tuomas Aquinolaiselta. I have read too much. Yes, English? yes, Finnish? yes. In Roman Catholic theology, Roomalaiskatolisessa teologiassa the Latin phrase is in persona Christi. se on latinalainen sanonta in persona Christi. Somehow the priest is Christ to the congregation. Jollakin tavalla se pappi on niin kuin Kristuksen edustaja sille seurakunnalle. Especially when he is presiding at the Mass. Erityisesti silloin, kun hän johtaa sitä messua. What does this actually mean? No mitä tämä sitten varsinaisesti tarkoittaa? The Vatican Declaration thinks it means physical resemblance. Vatikaanin julistus ajattelee, että tässä on kysymys nyt sitten tällaista fyysisestä samankaltaisuudesta. And says quite explicitly that there must be a physical resemblance between the priest and Christ. Ja sanoo melko selvästi sen, että täytyy olla tällainen fyysinen samankaltaisuus niin kuin tämän papin ja Kristuksen välillä. But what does physical resemblance mean? Mutta mitä tämä fyysinen samankaltaisuus sitten tarkoittaa? Rosemary Radford Ruther names it in this quotation. Rosemary Radford Ruther nimeää tämän asian tässä seuraavassa lainauksessa. She says, since this strange new version of the imitation of Christ does not exclude a Negro, a Chinese or a Dutchman from representing a first century Jew, or a wealthy prelate from representing a carpenter's son, or sinners from representing the Saviour, we must assume this imitation of Christ has now been reduced to one essential element, namely male sex. Ja näin tämä nainen sitten sanoo tässä. Tämä uusi mielenkiintoinen versio Kristuksen muistuttamisesta tai siitä samankaltaista ulkonäöstä ei sulje pois tummaihoista neekeriä, kiinalaista tai hollantilaista siitä, että hän voisi edustaa ensimmäisen vuosisadan juutalaista. Tai sitten, että joku varakas kirkollinen piispa tai arkkipiispa voi edustaa köyhää puusepän poikaa. Tai että syntinen ihminen voi edustaa niin kuin pelastajaa. Ja näin me sitten voimmekin päätellä, että Kristuksen kanssa samankaltainen ulkonäkö, samankaltaisuus, niin se on oikeastaan niin kuin tiivistetty yhteen ainoaan oleelliseen elementtiin, nimittäin siihen, että miespuolinen sukupuoli tällä henkilöllä. So here she shows that what they mean by physical resemblance is not about physical features of the face, for example,
nor hair colour, nor race, or any other physical attribute. Elikkä tässähän osoittaa sen, että fyysinen samankaltaisuus ei ole niin kuin fyysisiä piirteitä, kasvonpiirteitä esimerkiksi, tai hiusten väriä, tai sama rotu, tai joku muu fyysinen ominaisuus. But the Vatican Declaration makes it clear that the physical resemblance between the priest and Christ is a matter of gender, or to put it crudely, genitalia. Vaan se, että vatikaaninen julistus oikeastaan tekee sen selväksi, että fyysinen samankaltaisuus papin ja Kristuksen välillä, siinä on kysymys sukupuolesta tai karkeasti sanottuna sukupuolielimistä. My research has shown that this argument about the ordination of women, using the fact that Jesus was male, is relatively recent. Minun tutkimukseni on osoittanut sen, että tämä argumentti, mitä käytetään naisten papiksi vihkimistä vastaan ja missä käytetään niin kuin sitä, että Jeesus oli mies, niin se on aika tuore, aika uusi argumentti. Nobody used this as an argument over 70 years ago. Kukaan ei oikeastaan käyttänyt tätä argumenttia yli 70 vuotta sitten. And the theological stress on the maleness of Jesus has only come in as a way of arguing against women being ordained. Ja tämä teologinen painotus tästä, että Jeesus oli mies, niin se on oikeastaan tullut vasta sitten siinä myötä, kun alettiin vastustaa naisten papiksi vihkimistä. Now, in case you are thinking we are okay because we are Protestants and not Catholics, so we don't have this problem. Siinä tapauksessa ajattelet, että no niin, että me ollaan protestantteja, että meillähän ei ole sitten tätä samaa ongelmaa, mikä katolilaisilla on. I would point out that in many Protestant churches we do see the pastor or the leader as somehow representing Christ. Kuitenkin haluaisin vaan tuoda esille se näkökulma, että usein myös protestanttisissa seurakunnissa niin me jotenkin niin kuin nähdään, että sen papin pitäisi niin kuin edustaa Kristusta. And in a way that we say that in a way that turns out to be very similar to what the Catholics mean when they say in persona Christi. Vaikka me suoraan niin kuin sano sitä, mutta kuitenkin se on aika samankaltaista, mitä katolilaiset tarkoittaa sillä, kun he käyttää tätä niin kuin sanontaa in persona Christi, eli Kristuksen maanpäällinen edustaja. We would not use the Latin term, and we might not think about it in quite the same way that Catholic theology does, but we have the same idea that the minister, the pastor, represents Jesus. Eli me ei käytetä tätä latinalaista termiä, ja me ei ehkä puhuta ihan samalla lailla siitä, kun katolilainen teologia puhuu. Mutta meillä on kuitenkin se idea, että niin kun papin, seurakunnan johtajan tulisi edustaa Jeesusta sillä tavalla, niin kun, miten taas sitten tavalliset kristityt siellä penkissä ei pysty häntä edustamaan. So although I have not found many Protestants arguing that because Jesus was male, the pastor must be male. Vaikka en ole löytänyt kovin monia protestantteja, jotka niin kuin väittäisi, että koska Jeesus oli mies, niin papinkin täytyy olla mies. Nevertheless, that idea is around, and I suspect does underline some Protestant objections to women in church leadership. Mutta kuitenkin siitä huolimatta tämä idea on niin kuin liikkeellä, ja ehdottaisin, että se kuitenkin vaikuttaa siihen, että protestantit vastustaa naisia seurakunnan johdossa. So let us go back to the early church. Eli mennäänpä takaisin alkuseurakuntaan. If we look at the early church debates about who Jesus was, they are fighting on two fronts. Jos me katsotaan alkuseurakunnan keskustelua siitä, kuka Jeesus on, niin oikeastaan taistelua käytiin kahdella päärintamalla. When I say the early church, I mean the first 5 or 6 centuries. Kun puhun alkuseurakunnasta, tarkoitan ensimmäistä 500-600 vuotta. First of all, they want to assert that Jesus was indeed truly fully divine. Ensinnäkin he haluavat vakuuttaa sen, että Jeesus oli kokonaan ja täysin Jumala, jumalallinen olento.
There were many groups in the early church who wanted to deny that Jesus was divine and say that he was simply a human being. Ja alkuseurakunnassa oli monia ryhmiä, jotka halusivat kieltää sen, että Jeesus oli jumalallinen ja sanoi, että hän on vain ihminen. The chief among these were known as the Arians. Eli pääryhmä, suurin ryhmä näistä oli areolaiset. Named after their founder, Arius. Tämä ryhmä, joka on nimetty heidän perustajansa Ariuksen mukaan. Arianism is quite a broad category in this period, but it will do as a label for those who denied that Jesus was divine. Tämä areolaiset on melko laaja kategoria niin kuin sinä aikana, mutta se on semmoinen yleisnimi, joka sopii kaikille niille, jotka kielsi sen, että Jeesus on täysin Jumala. It was in fact more complicated than that, but I'm keeping it fairly simple. Se oli paljon monimutkaisempi juttu, mitä tässä nyt esitän, mutta yritän pitää tämän hyvin yksinkertaisena. So there are any number of early Christian theologians and church leaders who argue that Jesus was indeed divine and the Arians are wrong. Eli oli suuri joukko varhaisia alkukirkon teologia ja seurakunnan johtajia, jotka väitti, että Jeesus oli jumalallinen ja areolaiset oli väärässä. We think that is what Arius looked like. Ja me ajatellaan, että tältä ehkä Arius näytti. One of the main person who argued against Arius is called Athanasius. Se päähenkilö, joka väitteli Ariusta vastaan, on nimeltään Athanasius. We won't delay too much on the details of this debate because there's another debate going on at the same time. Emme mene kovin syvälle tähän väittelyyn, koska oli toinenkin väittely samaan aikaan sitten liikenteessä. Some people, instead of denying that Jesus was divine, denied that he was human. Jotkut ihmiset sen sijaan, että he kieltäisivät sen, että Jeesus oli täysin Jumala, niin sitten taas yritti kieltää sen, että hän oli täysin ihminen. These people go under the label of docetists. Nämä ihmiset taas sitten voidaan nimetä sellaisella yleisnimellä kuin doketistit. This derives from a Greek word that means to resemble or to look like. Tämä nimi tulee kreikkalaisesta sanasta, mikä tarkoittaa, että näyttää jonkun kaltaiselta tai muistuttaa jotakin. The docetists said that Jesus looked like a human being, but he wasn't one really. Eli nämä doketistit sanoo, että Jeesus näytti ihmiseltä, mutta ei hän oikeasti ollut ihminen. Jesus was a divine being who had come to earth, but he was never actually human. Jeesus oli jumalallinen olento, joka tuli maan päälle, mutta hän ei koskaan ollut täysin ihminen. The docetists don't have a founder like the Arians do. They're a very broad group. Näillä doketisteilla ei ole tällaista samanlaista perustajahahmoa, niin kuin näillä areolaisilla on. Se on hyvin laaja ryhmä. Again, Athanasius is the theologian among others who argues that not only was Jesus fully divine, he was also fully human. Ja Athanasius on sitten tällainen teologi, joka väitti, että Jeesus on täysin jumalallinen, mutta hän on myös täysin ihminen. Athanasius was the Kevin Giles of his day. Athanasius oli Kevin Giles omana aikanaan. Here is a complicated quotation from Athanasius. Tässä on nyt hyvin tämmöinen monimutkainen lainaus tältä Athanasiukselta. That is Athanasius, not Kevin. Same haircut. Same haircut, yes. Vähän samanlainen. If English is your first language, this will be a complicated quotation. So I apologise to everybody for this quotation. Jos englanti on sun ensimmäinen kieli, niin tulet huomaamaan, että on hyvin monimutkainen lainaus, mikä tässä tulee. Olen pahoillani tästä monimutkaisuudesta. So Athanasius said, as the incorruptible Son of God was united to all humans by his body similar to theirs, consequently he endued all humans with incorruption by the promise concerning resurrection. And now no longer does the corruption involved in death hold sway over humans because of the Word who dwelt among them through a body one with theirs.
and in Finnish. Ja samoin kuin turmeltumaton Jumalan poika samaistui kaikkiin ihmisiin samankaltaisella ruumiilla, mikä näillä ihmisilläkin oli. Ja kuitenkin sitten hän varusti kaikki ihmiset niin kuin katoamattomuudella sen lupauksen voimasta, mikä koski ylösnousemusta. Ja nyt enää tämä katoavaisuus, korruptio, mikä on osana kuolemaa, niin kuin kuolema ei pysty pitämään hallussaan ihmisiä, koska sana asui heidän keskellään, hänen kauttaan, jolla oli samanlainen ruumis kuin ihmisillä. What Athanasius is saying is that because Jesus was human, he had a human body, he saved human beings. Se mitä Athanasius sanoo on se, että koska Jeesus oli ihminen, hänellä oli ihmisruumis, niin hän pystyi pelastamaan ihmiset. Janet Soskis, who is a Catholic theologian and professor of theology at Cambridge University, writes something similar to this. Janet Soskis, katolilainen teologiaprofessori siellä Cambridgein yliopistossa, kirjoitti jotain hyvin samankaltaista. She says, is Christ to be only the saviour of men, by which she means male human beings? The soteriological weight of the doctrine of the incarnation lies in the assertion that God became man, by which she means human. To use the older term, not that God became a male. Onko Kristus ainoastaan miesten pelastaja? Tämä pelastusopillinen painoarvo tässä opissa, inkarnaatio-opissa, lepää sen väitteen päällä, että Jumala tuli ihmiseksi. Ei siinä, että Jumala tuli mieheksi. Tässä nyt käytetään niin kuin tätä vanhempaa englantilaista termiä. So Athanasius is often summarized in his own words like this. Usein Athanasiusta niin kuin tiivistetään hänen omilla sanoillaan seuraavanlaisella tavalla. What is not assumed, that is taken on, is not redeemed. Eli se, mitä ei niin kuin oletettu tai otettu siihen niin kuin mukaan, niin sitä ei ole myöskään lunastettu. So Athanasius, many centuries ago, and Janet Soskis today are saying the same thing. Eli Athanasius ja silloin vuosisatoja sitten, ja nyt sitten tämä Janet Soskis niin puhuu niin kuin hyvin samanlaista asiaa tässä. If Jesus is going to save human beings, he has to be a human being himself. Jos Jeesus on tullut pelastamaan ihmiset, hänen täytyy tulla ihmiseksi itse. When the early church began to write down its doctrinal formulations in terms of creeds, Kun alkuseurakunta alkoi kirjoittaa näitä opillisia käsityksiä uskontunnustusten muodossa, it was at pains to point out that Jesus was divine, but also that he was truly human. se pääkipu oli niin kuin nyt osoittaa se, että Jeesus oli täysin Jumala, mutta hän oli myöskin samaan aikaan täysin ihminen. So we see this in the Nicene Creed. Ja me nähdään tämä nyt sitten Nikean uskon tunnustuksessa. But before we look at that, we need to look at words for men and human beings in ancient languages. Mutta ennen kuin me katsotaan tätä, niin meidän täytyy katsoa niitä sanoja, mitä käytettiin miehistä ja ihmisistä yleensäkin niin kuin muinaiskielissä. The first thing you need to know is that in ancient languages like Greek, Latin and Hebrew, there are two words which in English we would sometimes translate by the word man. Ensimmäinen asia, mikä meidän täytyy ottaa huomioon, on se, että näissä muinaiskielissä, kuten kreikka, latina tai hebrea, on oikeastaan kaksi sanaa, mitkä englannin kielelle käännetään sanalla man. I will be interested later on to see whether this happens in Finnish and Swedish. Mua kiinnostaisi myöhemmin tietää, että tapahtuuko tämä suomen tai ruotsin kielellä. But in these ancient languages, you distinguish between a male human being and a human being generally. Mutta näissä muinaiskielissä siinä on ero niin kuin,
onko kyseessä miespuolinen ihminen vai ihminen yleensäkin. So in Hebrew you have two words. Joten hebrean kielessä on kaksi sanaa. You have the word ish, On sana ish, which means a male human being, mikä tarkoittaa miespuolinen ihminen. and you have the word Adam or Adam, Ja sitten on sana Adam, which looks like an English male name, Adam, but is not. Se näyttää vähän samankaltaiselta kuin englantilainen miehen nimi Adam, mutta se ei ole sama sana. It means human being, and it is a play on the words in the book of Genesis, where it is related to the word for dust, which is Adamah. Se näyttää vähän niin kuin ihmiseltä, mutta tämä on oikeasti tämmöinen sanaleikki siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, missä se oikeasti liittyy niin kuin sanaan, mikä taas sitten kuvaa niin kuin maan tomua, Adamah, Because the first human being was made from the dust. koska ensimmäinen ihminenhän tehtiin siitä tomusta. So in Hebrew, if you want to talk about a male person, you would have to use the word ish. Eli hebrean kielessä, jos haluat puhua miespuolisesta ihmisestä, sinun täytyy käyttää tätä sanaa ish. But if you want to talk about a human being, you can use the word Adam, or there are other Hebrew words you could use instead. Mutta sen sijaan, jos haluat puhua niin kuin ihmisestä yleensäkin ilman sitä sukupuolta, niin voit käyttää sitten sanaa Adam, ja sitten on muitakin hebreankielisiä sanoja, mitä voit käyttää. In Greek, there is the same distinction between the word anthropos, which means human being, and the word aner, which means male human being. Myöskin kreikan kielessä on tämä sama ero. Siellä on sana anthropos, mikä tarkoittaa niin kuin ihminen, ja sitten on sana aner, mikä taas tarkoittaa miespuolinen ihminen. Likewise in Latin, there is the distinction between vir, which means male, and homo, which means human being. Ja samoin latinassakin on sitten ero, eli siellä on tämä sana vir, mikä tarkoittaa miespuolinen ihminen, ja sitten on homo, mikä tarkoittaa yleensäkin ihminen. If you know any of these languages, you will know that what I have just said is not always true. Jos tiedät mitään näistä kielistä, niin olet saattanut huomata, että se mitä sanoin, niin ei ole aina totta. So I am sorry for the technical language material, but it's important for understanding the creed. Olen pahoillani, että tässä on nyt tämmöistä teknistä kieltä, mutta se on tärkeää, että me voidaan ymmärtää tämä uskon tunnustus oikein. Now I have put up the Greek text of the Nicene Creed on the slide. Mä oon nyt laittanut tänne tämmöisen kreikankielisen tekstin tästä nikealaisesta uskon tunnustuksesta. Don't worry if you don't read any Greek, because I think I can help you make sense of it. Älä ole huolissasi, jos et osaa kreikkaa. Ehkäpä pystyn auttamaan sua jotakin tuosta saamaan ulos. In the line at the top, it says, Tässä ylimmällä rivillä sanotaan, at the end of the line, there is the word anthropos, which you might just be able to make out if you don't read Greek. saatat huomata tuon ekalla rivillä tuon viimeisen sanan anthropos. Saatat sen huomata, vaikka et osaskaan kreikkaa. This line at the top in English is translated for us and for our salvation. Ja tämä ensimmäinen rivi tässä voidaan kääntää englannin kielellä, että meille ja meidän pelastukseksemme. A few lines later on, at the bottom of the section, it uses the word anthropos again, which is in the middle of this long word here. Ja sitten taas tuolla lopussa uudelleen käytetään sitä sanaa anthropos. And this is where it talks about Jesus becoming a human being. Ja tässä puhutaan nimenomaan siitä, että Jeesus tuli ihmiseksi. This is the word for and in Greek, the word kai. Ja tämä kreikkalainen sana kai on sitten niin kuin sana and ja. It says, and he, that's Jesus, and Jesus became
an anthropos. Eli että Jeesus tuli ihmiseksi. The point that the writers of the creed are making Ja se pääasia, mitä nämä uskontunnustuksen kirjoittajat haluaa tuoda esille, is that in order to save anthropos, että jotta Jeesus voisi pelastaa ihmiset, Jesus had to become an anthropos. Jeesuksen täytyy tulla ihmiseksi. So that the creed is stressing that Jesus is human because he saves human beings. Eli tässä painotetaan sitä, että Jeesus on ihminen, koska hän pelastaa ihmisiä. In English translations of the creed, we have not always made this clear. Eli kun tätä uskontunnustusta on käännetty sitten englannin kielelle, niin tätä asiaa ei ole aina tuotu selvästi esille. So we are back to Bonhoeffer and his question, who is Jesus Christ for us today? Joten mennään takaisin siihen Bonhoefferiin ja hänen kysymykseensä, kuka Jeesus Kristus on tänään? Jesus is one of us. Jeesus on yksi meistä. It is important that he is truly human. On tärkeää, että hän on täysin ihminen. The stress is on the humanness of Jesus, not on his maleness. Ja painotus on koko aika siinä, että Jeesus oli ihminen, eikä siinä, että hän oli mies. As I said, putting stress on the maleness of Jesus is a very modern idea, and you don't find it in the early church debates. Se, että ruvetaan painottamaan sitä, että Jeesus oli mies, niin sitä ei löydy alkuseurakunnan kirjoituksista. Se on hyvin uusi idea. When they are working out who Jesus is and what they should believe, they are concerned to stress that Jesus is genuinely and fully human. Eli kun siellä sitten näissä uskontunnustuksissa yritetään sitä selittää, että kuka Jeesus on, niin painotus on siinä, että Jeesus oli täysin ihminen. They are concerned to stress this because otherwise salvation does not work. He todella ovat niin kuin innolla painottamassa tätä, koska muuten koko pelastusoppi ei toimi. So what they are, yes, to put words into the mouths of these early Christian theologians, if it's important that Jesus was male, then he died to save only male human beings. Eli nyt kun me laitetaan sitten sanoja näiden varhaisten kristillisten teologien suuhun, niin jos se on tärkeää painottaa, että Jeesus oli mies, niin silloin hän kuoli vain pelastaakseen miespuolisia ihmisiä. If it is important that Jesus was human, then he died to save human beings. Jos se on tärkeää, että Jeesus oli ihminen, niin silloin hän kuoli pelastaakseen ihmisiä. So the Vatican Declaration got it wrong in stressing the maleness of Jesus. Eli Vatikaanien uskon julistus on tehnyt tässä virheen, kun he on alkanut painottaa sitä, että Jeesus oli mies. So let's go back to the pictures that we began with. Eli katsotaan vielä niitä kuvia, mistä lähdettiin liikkeelle. There are pictures of Jesus as an African, like this one where he is a Maasai warrior. Eli on kuvia, missä Jeesus on kuvattu afrikkalaiseksi, ihan niin kuin tässä hän on tällainen Masai-soturi. Here is one of the resurrection happening in China. Tässä on taas sitten yksi kuva, missä on kuvattu Kiinassa tämä ylösnousemus. There are pictures of Jesus as South American or a Victorian Englishman. Ja sitten on kuvia Jeesuksesta, missä hänet on kuvattu niin kuin eteläamerikkalaisena tai sitten viktorialaisena englantilaisena miehenä. And we accept these pictures even if we don't like some of them. Ja me hyväksytään nämä kuvat, vaikka me ei ehkä tykätä niistä. We understand what the artist is trying to do. Ja me ymmärretään se, mitä tämä taiteilija yrittää tehdä. They are speaking of Jesus in their own culture. Eli puhutaan Jeesuksesta heidän omassa kulttuurissa. Jesus is one of us. Jeesus on yksi meistä. He represents us as he belongs to our culture. Hän edustaa meitä, kun hän kuuluu osana tähän meidän kulttuuriin. He also belongs to other people's cultures. Hän myöskin on osa muiden ihmisten kulttuuria.
which is why looking at the pictures helps us understand that Jesus is for everybody. Näin siis näiden kuvien katseleminen auttaa meitä ymmärtämään sen, että Jeesus on niin kuin pelastaja jokaiselle, että Jeesus on jokaista varten. I once went to a conference in the Netherlands where we were meeting in a Roman Catholic conference centre. Kerran menin konferenssiin Hollantiin, missä sitten kokoonnumme tämmöisessä roomalais-katolilaisessa konferenssikeskuksessa. And in the chapel there were pictures of the Stations of the Cross. Ja siellä kappelissa sitten oli tällaisia kuvia niin kuin näistä eri kohdista siellä Via Dolorosa vaelluksella, kun Jeesus meni ristille. This is a popular set of pictures and prayers in Catholic theology and spirituality. Tämä on hyvin yleistä, että on niin kuin nämä kuvat siellä, ne on osana katolilaista teologiaa ja hengellisyyttä. The pictures tell the story of Jesus' journey to the cross. Nämä kuvat kertoo Jeesuksen matkasta ristille. In this Dutch Catholic chapel, I was amused to see that the paintings of Jesus had the story taking place in a Dutch setting. Minua huvitti nähdä sitten täällä hollantilaisessa kappelissa se, miten oli niin kuin laitettu nämä tapahtumat siihen paikalliseen hollantilaiseen miljööseen. So the Roman soldiers were wearing clogs. Eli roomalaiset sotilaat käytti puukenkiä. And on a distant hill behind the mountain of crucifixion there was a windmill. Ja sitten siellä ristiinnaulitsemisen vuoren takana niin siellä oli sitten tuulimylly. These pictures are doing just the same as some others we have looked at. Ja nämä kuvat nyt sitten tekee ihan samaa mitä jotkut muutkin kuvat, mitä tässä ollaan katsottu. They are saying that these events were for everybody, including people in our culture and our country. Eli nämä sanoo sen, että nämä tapahtumat on jokaista varten, sisältäen ihmiset meidän omassa kulttuurissa ja omassa maassa. So what about this picture, which is known as Christa? Entäs sitten tämä kuva, mikä tunnetaan niin kuin nimeltä Kristia? The original sculpture is by Edwina Sandys, and copies of it have been exhibited all over the world. Eli tämän alkuperäisen veistoksen on tehnyt Edwina Sandys ja siitä on kopioita näytteillä eri puolilla maailmaa. It often gets some negative reaction. Hyvin usein tämä saa aikaiseksi sellaisen negatiivisen reaktion. Because people say, how dare she portray Jesus as a woman? Koska ihmiset sanoo, että kuinka hän kehtaa kuvata Jeesuksen naisena. We all know that Jesus was male and was not a woman. Me kaikkihan tiedetään se, että Jeesus oli miespuolinen eikä hän ollut nainen. But of course the sculpture is making the same point as the pictures we looked at. Mutta tämä veistoshan yrittää tehdä just nyt sen saman, mitä nämä kuvatkin täällä yritti tehdä. We all know that Jesus was not a Maasai or an Englishman. Me tiedetään se, että Jeesus ei myöskään kuulunut Masai-heimoon eikä hän ollut englantilainen mies. Edwina Sandys' sculpture shows that Jesus died for women as well as for men, and his suffering on the cross captures the sufferings of women as well as the sufferings of men. Eli tämä Edwina Sandyksen veistos nimenomaan yrittää sanoa niin kuin sitä, että Jeesus oli pelastaja myöskin naisille ja on myöskin niin kuin jakamassa naisten kärsimystä. Again, it is important that Jesus is human and not simply male. Eli jälleen kerran se on tärkeää, että Jeesus on ihminen eikä vain mies. I'm going to make two quick points to finish. Teen tässä pari nopeaa juttua ennen kuin lopetan. First, we could look at how Jesus as a man related to women. Me voisimme katsoa sitä, miten Jeesus miehenä suhtautui naisiin. Jesus treats women very positively. Jeesus kohtelee naisia todella positiivisesti. Here is Jesus teaching Mary. Eli tässä Jeesus opettaa Mariaa. He allows Mary to do the same as men would do and to learn from him. Eli hän sallii sen, että Maria tekee aivan saman asian, mitä miehetkin tekevät, eli oppii hänen jalkojen juuressa häneltä.
And in Jesus' teaching, he often uses women in a positive way. Ja myöskin opetuksissaan Jeesus käyttää naisia hyvin niin kuin positiivisella tavalla. For example, in Luke 15, Esimerkiksi Luukas 15. he tells a parable of a woman sweeping the house looking for the lost coin. Hän kertoo sen vertauksen siitä naisesta, joka siellä siivoaa kotiansa ja etsii sitä kadonnutta kolikkoa. In this parable, the woman stands for God. Ja tässä vertauksessa se nainen edustaa Jumalaa. So Jesus uses women as well as men to represent God in his parables. Eli Jeesus omissa vertauksissaan käyttää naista esimerkkinä samoin kuin miestäkin, kun hän puhuu niin kuin Jumalasta. And finally, we return to Matthew 23. Ja sitten lopulta palaamme sinne Matteus 3. Anselm, who was Archbishop of Canterbury in the 11th century, wrote a prayer. Anselmi, joka oli Canterburyn arkkipiispa, kirjoitti tämmöisen rukouksen. In the prayer, he refers to Jesus as mother. Ja tässä rukouksessa hän viittaa Jeesukseen äitinä. This is a modern English version of his prayer. Ja tässä on nyt tämmöinen nykyaikainen englantilainen versio siitä hänen rukouksestaan. I won't read it all, En lue sitä kokonaan, but you will see that it says, Jesus, like a mother, you gather your people to you. You are gentle with us as a mother with her children. ja siinä sanotaan, että Jeesus, kuten äiti, sinä kokoat ihmiset sinun luoksesi. Olet hellä meidän kanssamme, niin kuin äiti on lastensa kanssa. Anselm knew that Jesus was male, Anselm tiesi, että Jeesus oli miespuolinen, but speaks of Jesus as mother mutta kuitenkin puhuu Jeesuksesta niin kuin äitinä, to make a point about the kind of person Jesus is. kun hän haluaa tuoda esille sen, että minkälainen ihminen Jeesus niin kuin oli. And my final example is from the city where I live. Ja mun viimeinen esimerkki on sitten sieltä kaupungista, missä asun. In the Middle Ages, there was a woman in Norwich called Julian. Keskiajalla siellä Norwichin kaupungissa oli tällainen nainen nimeltä Julian. Actually, we don't know what her name was, but she lived at St. Julian's Church, so she is named after the church. Me emme oikeastaan tiedä, mikä tämän naisen nimi oli, mutta hän asui siellä Pyhän Julian kirkossa ja sen perusteella hänet on sitten nimetty Juliaksi. She was very ill and everyone thought she was going to die. Hän oli todella sairas ja kaikki ajattelivat, että hän tulee kuolemaan. She had visions of Jesus. Hänellä oli näkyjä Jeesuksesta. The priest came to say the prayers for when someone dies. Ja pappi tuli jo paikalle sanomaan ne rukoukset, mitä sanotaan silloin, kun joku tekee kuolemaa, niin kuin kuolemassa. Julian prayed that God would help her to die because she was very ill. Ja Julian sitten rukoili jo, että Jumala auta minua kuolemaan, koska hän oli todella sairas. Then she made a miraculous recovery. Mutta sitten hän aivan ihmeen kaupalla niin kuin nopeasti toipuikin siitä. Because God doesn't always do what you tell him to do. Koska Jumala ei aina tee sitä, mitä sinä käsket hänen tekemään. So she wrote her visions down, Joten hän kirjoitti sitten nämä näkynsä ylös. and in one of them she talks about Jesus as our mother. Ja yhdessä näistä hän puhuu Jeesuksesta meidän äitinämme. She knew that Jesus was male, Hän tiesi, että Jeesus oli miespuolinen, but she is using the word mother to make a point. mutta hän käyttää sanaa äiti tuodakseen esille tämän tietyn näkökulman. Anselm and Julian use that language
Anselm ja Julia molemmat käyttää tätä kieltä, because they know that the important thing is that Jesus was human. koska he tietävät, että se tärkeä asia oli se, että Jeesus oli ihminen. And it is his humanness, not his maleness, that is important. Ja se on hänen ihmisyytensä, ei se, että hän oli mies, mikä on tärkeää. And we are going to stop there. Ja me tullaan nyt pysähtymään tähän. You have coped very well with the complicated quotations. Olette hyvin selvinnyt näiden monimutkaisten lainauksien kanssa. And Krista has done an excellent job of translating some very difficult English. Thank you. Kiitos.